Ole hyvä. Ai heti vai? Mulla on vieraana tässä nyt istumassa Pauliina Saarman. Ja mä oon nähnyt sut siis monta kertaa, monet ihmiset niin kuin Pekon mukana ja monien muiden klubilla, pakkahuoneella ja muualla. Mutta sä et ole lavalla, mutta sä oot niin kiinteä osa. Kerro vähän, mitä sä teet. No mä miksaan näitä bändejä, että se on se, mitä mä teen niin kun pääosin. Joskus tulee sitten tehty jotain muitakin projekteja, mutta miksaaminen on se niin kun mun pääammatti tässä hommassa. Eli siis sä miksaat nyt vaikka tuota Pekkoa, KHHL, niin onko sä osa sitä bändiä tai yleensä, kuinka paljon niin kun se merkitsee siihen? Vai vaihteleeko se bändeittäin? No se vaihtelee tosi paljon bändeittäin, että et, tässä bändissä on ehkä, mulla on niin kuin poikkeuksellisen paljon tilaa, että et bändi on antanut mulle ikään kuin aika vapaat kädet tehdä mitä mä haluan ja sitten sit se myöskin kuuluu siinä, että tavallaan keikat on keskenään aika erilaisia niin kuin sekä soittajien että sitten munkin puolesta. Että mulla on tuossa tommonen laite niin kuin Chaos Pad, joka on yksi semmoinen mun tärkeä työväline siinä. Ja se nimensä mukaan tuo siihen vähän lisää kaaosta. Okei, kaaosta. Hei, tästä me päästään, kun me aina täällä Metso Livessä aina pyydetään esiintyä, niin suosittelulistoja, kirjoja, levyjä ja kaikkea. Sitten nyt jotenkin tässä tapauksessa me laajennettiin, kun mäkin koen sillä lailla, olen nähnyt muutaman kerran, teet, että sä oot osa sitä bändiä. Ja myös tänään on myös Nadia Räikkä, joka tekee valot. Ei nyt, tekee nyt ja aina välillä muutakin, eikö sä oot tehnyt? Joo. Niin hänenkin suosittelulistat on tämmössä hienossa. Pekko Käppi KHHL-bändin jäsenet suosittelee. Niin tästä siis, kun se on kaaosta, niin sulla on, mä otin tuohon muutaman levyn, sit täällä oli Oranssi Pasusus Vaas ja UFO Mammut. Sä voit vaikka hiplata tästä Vaasin levyä ihan itse ja näytetään. Niin Joo. On, noissa on aika raju. Joo, siis mä oon ehkä viime aikoina erityisesti kuunnellut tosi paljon semmoista niin kuin aika moista niin kuin psykedeellistä pörinää ja jyystöä. Ja itse asiassa Pekko oli kerran soolona lämpäämässä Swansea tuolla Tavastiassa ja siitä mulle ehkä tuli mieleen, että se niin kuin yhdistyy tähän ja jotenkin se oli myöskin hieno keikka sillä lailla, että tuli tosi kovaa. Joo, mä oon nähnyt ne Barcelonassa kerran, ne tulee hienosti kovaa. Kyllä. Joo, että tää oli ehkä semmoinen, mikä tuli niinku ihan siis jotenkin alun perin mutkan kautta tää kyseinen Swansin To Be Kind-levy. Mutta se oli kyllä jotenkin, että tärähti heti suoraan aivoihin. No, otatko sä, kun sä siis miksaat Pekkoa tai jotain muuta, niin otatko sä niin kuin näistä, tässä sä menet taiteellisilla vapauksilla varmaan, niin otatko sä Swansista tai muista niin kuin inspiraatio? No ehkä mä otan aika paljon inspiraatiota kaikesta siitä musiikista, mitä mä milloinkin kuuntelen, mutta sitten toisaalta mä en kyllä ajattele sitä sit siinä vaiheessa, kun mä oon tekemässä, että miltä tämän pitää soundata jotenkin joltain, mitä mä oon kuullut aikaisemmin. Et ylipäänsä ääntä on jotenkin hirveän vaikea sillä lailla niin kuin muistaa ääntä, siis mun ainakin, koska mulla ei ole siis absoluuttinen sävelkorva, niin että jotenkin se aina muodostuu siinä tilassa, se huone niin kuin, ja se sen päiväinen niin kuin soittotapa ja tatsi ja kaikki sellainen niin kuin ehkä kertoo mulle kuitenkin enemmän siinä hetkessä sen, että miltä tämän pitää nyt tänään soundata. Mutta sitten kyllä niin kuin, sit kun mä menen vaikka niin kuin UFO Mammutin keikalle, sieltä jäi taas kyllä hyvää äänivallia. Voiko sitä käyttää minkä tahansa vai kuinka paljon sulle yleensä on niin kuin varaa toimia vai bändin ehdoilla mennään? Siis kyllä se on bändin ehdoilla aina. Että nimenomaan, että tämä on poikkeuksellinen tämä kyseinen bändi, että tässä on niin kuin ikään kuin mä teen niin paljon, mutta sitten jos on esimerkiksi sanotaan, että jos on vaikka sellainen bändi, jossa on paljon elektronisia elementtejä tai sitten toisaalta, jos se on niinku tosi sellaista luomujatsimeininkiä, niin enhän mä nyt sinne sitten rupea jotain omia niin heitteleen sekaan. Et kyllä se niinku aina on sellaista vuoropuhelua sen bändin kanssa. Otetaan hei vielä tuosta, kun katselin näitä sun suosittelulistoja, niin tässä on äärettömän mielenkiintoisia kirjoja. Mä voisin poimia oikeastaan tämän Antti Hyryn Uunin. Joo, siis... Uuni oli mulle se, mä otin tämän, mä olin Helsingissä kirjastossa ja sit mä otin tämän vähän silleen niin kuin hyllystä silleen, en tiedä mikä tää on, mutta että saanut jonkun Finlandia-palkinnon joskus ja että vaikuttaa ihan kiinnostavalta. Joo. Niin sitten sit mä aloin lukea sitä ja sit se oli jotenkin niin kuin
ihan erilaista kuin mitä mä oon koskaan aikaisemmin lukenut. Millä tavalla? Siis koska tota, se on niin sellaista niin kuin hetkessä. Siinä niin kuin se kertoo siitä, että millaista tavallaan elämä on. Se on niin, se ottaa ihan uuden näkökulman elämään sille, että joo, että pitäisi nyt tehdä jotain ja miten mä nyt tähän suhtaudun, että pitäisi vaikka laittaa tiiltä toisen perään ja jotenkin se oli ihan mielettömän niin kuin pysäyttävä ja itselle tuli semmoinen, että ai vitsi, että tätähän tämä elämä niin kuin on, mutta että tämä ihminen osaa vaan niin kuin sanottaa sen ihan hirveän hienosti. Se on 2009 kirjoitettu, että se on silloin saanut sen. Joo. Silloin saanut ja katsotaan vielä vähän vanhempaa, niin tota, Jarkko Laineen Paratiisi ja nauta lentää. Nämä on varmaan 78 vuonna julkaistu tämä Paratiisi. Joo. Mitäs Jarkko Laineesta? Mulla oli ehkä semmoinen niin kuin beat-runousvaihe jossain kohtaa ja sitten ehkä jotenkin niin kuin sen, vaikka niin kuin tämä ei ole samaa, mutta jotenkin sen niin kuin inspiroimana niin kuin katso vähän sieltä jostain muualta kuin semmoisesta niin kuin tavallaan, että no ei ole niin kuin niin nättejä. Mutta niissä on niinku jotain sellaista kans elämänmakusta. Joo. Mun mielestä niinku näissä, erityisesti mä tykkään tästä Paratiisi-kokoelmasta tosi paljon, että tota, se oli muistaakseni, mä hommasin sen jostain kirpparilta ihan sattumoisin ja sitten se oli jotenkin, tämähän on mahtavaa. Koska muuten siis toi Päringin Paratiisi, tuli nyt mieleen. Tässä on aika tällaista välillä vähän niinkun rujoa ja semmoista, niin. Joo. Ja siis onko se laittanut niinku tämän Paratiisin, niinku, sehän on tehnyt niinku Dummisille ja näille niin. Sanoja, niin olisiko se laittanut tämän Paratiisin, niin vähän niin kuin... Ehkä se jotenkin viittaa siihen. Niin, siihen, sillä niin kuin se on kaunis kappale ja tässä on. Mm. En tiedä, tuli vaan nyt mieleen. En osaa sanoa. Okei. Mutta tänään niin on toi keikka ja tällä. Okei. Kyllä, pörinää tiedossa. Hyvä.